Joo, hyvää huomenta. Huomenta vaan kaikille. On tosiaan Pekka Ruusunen Tuohi Advisorsista. Pahoittelen jo näin ennen esitystä sitä, että mulla on ääni vähän maissa, kun on pikkainen flunssan poikana. Toivottavasti se kantaa sinne takariviä. Toivottavasti varsinkin tuolla webinaarissa, jos on kuuntelijoita, niin tämä oktaavia normaali alempaa tuleva mörinä tulee läpi. Valuaatio, mielenkiintoinen aihe, eli paljonko sitä riihikuivaa siitä yrityksestä tulee, tai onko se riihikuivaa tai jossakin muussa formaatissa. Ja minun aiheena siitä, että mistä se ostaja oikein maksaa, mutta mistä nappulasta tässä pitää painaa, että pääsee eteenpäin. Tuosta ennen kuin mennään siihen, niin pitää sen verran tietysti mainostaa omaa yhtiötä. Tässä on valikoitu setappi mun ja Vesan tekemiä transaktioita. En mä lähde niitä käymään yksitellen läpi, mutta siinä on pientä valikoimaa. Siellä on tuossa kohtaa väli sen takia, että noin kaksi me ollaan Vesan kanssa tehty nyt tämän Tuohi Advisors nimen alla. Ja sitä alempana niin me on tehty ennen yhdessä ja erikseen ennen Tuohi Advisors aikaa, mutta se nyt kuvastaa sitä kokemustaustaa, mikä meillä näistä järjestelyistä on. Ja laskettiin tuossa huvikseen, että meidän järjestelyjen keskihinta on ollut 12 millin kieppeillä. Pienin tähän asti ne on 2 millin järjestely ja isoin on reilu 30 miljoonaa. Varmaan kuvastaa aika hyvin sitä aluetta, missä me työskennellään. Mennään meistä tähän päivän agendaan, eli miksi yrityksiä ostetaan. Kovasti mielellään niitä halutaan myydä, mutta ostajamotiivikin on aika tärkeä, miksi joku haluaisi yrityksesi ostaa. On olemassa syitä, niin sanottua teknologisia syitä, ja sitten on olemassa liiketoimintasyitä, mutta ei asiat ole ihan niin binäärisiä, että ne on joko tai, ne on jompaa kumpaa vähän enemmän tai seisoo kauniisti tuolla keskellä. Yleensä on niin, että jos sinulta ostetaan teknologiaa välittämättä siitä kauhean paljon niistä sun numeroista, niin silloin yrityksestä saa enemmän rahaa. Ja sitten jos ostetaan liiketoimintaa täydentämään sitä omaa liiketoimintaa, niin siitä saa ehkä vähän vähemmän rahaa, tai sanotaan, että silloin kauppahinta on helpommin sidoksissa erilaisiin parametreihin, muun muassa jos siellä on ostajana pörssiyhtiö, niin sen omiin kertoimiin, multippeleihin, millä se pörssissä treidaa. Mutta täältä nyt sitten ehkä ääriesimerkkinä teknologiasta, että jos kohtuullaan vähän lähemmin pari keissiä, jos Google haluaa jonkun täydentävän teknologian portfoliossa, niin ei se hirveästi välitä, että millä multippelilla se sinällään ostaa. Mutta sitten taas jos joku keskikokoinen pörssiyhtiö skaalaa omaa liiketoimintaa, ostaa sen kokoisen firman, joka on nyt vaikka 1/4 sen omasta liiketoiminnasta, niin eipä se pysty eikä halua, ei pysty kommunikoimaan omille investoreille, analyytikoille muille, että miksi se maksaisi vastaavan kaltaisesta liiketoiminnasta, mitä itse harjoittaa, niin kamalan paljon korkeampia kertoimia kuin millä se itse on arvotettu pörssissä. Teknologian syitä voi olla tosiaan täydentävä tuote tai palvelu, puuttuva tuote tai palvelu, silloin ollaan hyvässä asemassa, jos joku haluaa, että se on tavallaan vähän oman, tai sen ostajaliiketoiminnan esteenä, siltä puuttuu jotakin, niin siihen saumaan on hyvä iskeä ja tarjota se puuttuva tuote ja myydä yritys sillä perusteella. State of the art teknologia on myös teknologinen syy, eli on iso firma, jolla on hyvää järkevää liiketoimintaa ollut jo pitkän aikaa, mutta alkaa niin sanotusti rojut happanemaan kouraa. Haluaa uusia teknologiaansa ja sinulla on siihen saumaan vastaavanlaista, mutta tuoreempaa tavaraan ja riittävän yhteensopivaa, niin silloin saattaa olla paikka myös tämän kaltaisen yhteistyön. Ainutlaatuinen osaaminen, spesiaalit kompetenssit parhaimmillaan menee tänne päin. Eli voi olla niin, että se mitä olet tähän asti omassa yrityksessä tehnyt, niin käy hyvästä proof of conceptista sille, että te osaatte ratkaista oikeanlaatuisen ongelman, mutta ette ole ihan vielä ratkaisseet juuri sillä tavalla kuin ostaja
haluaa sen ongelman ratkaista, mutta teidän näytöt riittää siihen, että yritys ostetaan pois ja vähän pläniä muutetaan tai tekemistä muutetaan ja vuoden 2 päästä niin tällä uudella kombinaatiolla tuotetaan jotakin ainutlaatuista. Näitä liiketoimintalähtöisiä syitä sitten ehkä tyypillisen on tuo markkinaosuuden kasvattaminen, perinteinen economies of scale. Et ostetaan samankaltaista liiketoimintaa lisää ja hyödytään muun muassa sitten kustannussäästöissä. Aina kun muskelit kasvaa, niin muun muassa ostopuoli tulee edullisemmaksi. Aina pystytään neuvottelemaan parempia hintoja, parempia toimitusehtoja, parempia luottoehtoja pankkien kanssa ynnä muuta. Eli tämmöisiä ei niin dramaattisia, mutta hyötyjä kuitenkin. Maantieteellinen laajentuminen voi olla hyvä peruste yrityskaupalle. Me varmaan kaikki tietää, kuinka vaikea vieraisiin maihin on mennä. Lehdet sitä kauheasti rummuttaa. On helppo täältä Suomesta istua jonkun painavan pöydän takana sanoa, että menkää yrittäjät tänne ja menkää tonne ja menkää sinne. Nyt on Afrikassa hyvät markkinat, nyt kannattaa myydä Aasiaan, mutta kyllä sitten käytännössä kun sinne menee ja siellä pitäisi sitä omaa bisnestä alkaa tekemään, niin kyllä siellä aika yksinäinen on Suomi-poika monta kertaa, kun kauppaa tekee ja sama toisinpäin, että sieltä ulkomaalainen tulee tänne Suomeen, niin kyllä se aika ihmeissään on aloittaa orgaanisesti nollasta täällä tekemisensä versus, että ostaa täältä jo etabloituneen tai etabloituneen täällä olevan yrityksen, joka tuntee markkinat, tuntee pelaajat, tuntee paikalliset käytännöt, tuntee paikalliset avustajat, osaa käyttää paikallisia juristeja. Se voi olla oikein hyvä peruste ostaa itselle se jalansija vieraalta markkinalta. Uudelle toimialalle meno, sitäkin tapahtuu, vaikkakin aina puhutaan varsinkin teknologia puolella ja alalla, että fokus, että miksi sinä ostaisit jotakin, joka on niin kuin kokonaan uusi toimiala, mutta voihan se olla niin, että se mitä olet tällä hetkellä tai mitä ostaja on tällä hetkellä tekemässä, niin alkaa olemaan jo auringonlaskun bisnestä ja kaivataan radikaalimpaa uudistumista, että se oma markkinan laajentaminen on vaikeaa tai oma kasvu on vaikeaa, jos oma markkina supistuu, kutistuu. Laajeneminen arvoketjussa voi olla ihan hyvä peruste, että jos näitä Cash Groupin propuskuja varmaan useimmat selailleet, jossa on tämä teknologiallisten yritysten kasvun käyrä, kun on tämä gappi ylitettävänä, että miten mennään tavallaan ihan seed-vaiheesta, startup-vaiheesta ja sitten sinne ensimmäisiin innostuneisiin ja sitten siihen markkinoiden kovaan kasvuun, niin siellä se yksi oppi oli, että kun alkuvaiheessa, kun sulla on pirun vähän fyrkkaa, niin sä hoidat kaiken myynnin jälleenmyyjien kautta, mutta sitten kun sulla on paljon enemmän, niin sä potkit ne pihalle ja parhaat niistä sä ostat. Se voisi olla yksi syy, että arvoketjussa, että halutaan mennä sitten kun on varaa mennä ja kompetenssia mennä, niin epäsuorasta kaupankäynnistä suoraan kaupankäyntiin. Ollaan suoraan silmät vastatusten asiakkaiden kanssa. Tuotantotehokkuuden laajentaminen, voisi olla yksi peruste. Ehkä nyt ei hirveän paljon alleviivaten täällä teknologiayritysten kanssa, niin tuotantotehokkuuden parantaminen syynä. Kilpailija-eliminointi, se sen sijaan, siinä perustetta olen itsekin tuossa parisen vuotta sitten ollut mukana kaupassa, oli yhtiö nimeltä Fastrax, joka teki tällaisia GPS-moduuleita ja päätyi sveitsiläisen U-Blocks-nimisen yhtiön haltuun, ja ne oli 2 yritystä, jotka näki joka ikisessä asiakkuudessa toisensa kilpailijana, että jos siellä aamupäivällä kävi toisen firman edustajan, niin iltapäivällä kävi toisen, ja siinä oli aika hyvä peruste sitten huutokauppakisassa niiden sveitsiläisten ostaa kyseinen yhtiö kiusaamasta pois, ja ilmeisen hyvä liike oli, koska ostavan yhtiön pörssiarvo on sen kaupan jälkeen 3-kertaistunut. Sitten on tietysti perinteinen ROI, eli on myös sellaisia ostajia, jotka, sanotaan, että jos on tämmöinen ihan puhdas finanssiostaja, vaikka nyt sitten private equity, jos on ostamassa, niin siinäpä ei paljon synergiaa ole, mutta
Jos firma tuottaa oikein kovasti hyvin, niin se kannattaa ostaa. Se on oma maailmansa tämä private equitylle myyminen, ei mennä siihen tänään kovinkaan syvälle. Kauppahinnan driverit, mitkä on niitä tukijalkoja, jotka pönkittää sitä, että saadaan kelpo hinta yhtiöstä. Tietysti aina lähtökohta on tuo liikevaihto ja käyttökate. Se on myös näissä ihan ääriesimerkeissä näissä, kun tulee iso jättiläinen ostaa pienen, niin kyllä se jollakin tavalla on siellä keskustelussa, vaikkei niitä multippeleitä siitä aleta laskemaan, mutta kyllä se jonkinlaisen pohjan luo. Jos nyt vaikka sitä analysoi Googlen ostoksia, niin eipä se ole niin kuin nollarevenue firmasta miljardia vielä maksanut. Että kyllä ne on ollut aikamoisia, josta aletaan maksaa niin kuin tuommoisia oikein huippusummia. Sen sijaan kyllä se voi, jos se sen teknologian tarvitsee, niin kyllä se voi 10, 15, 20 miljoonaa maksaa vaikka nollarevenuestakin, jos siellä on kova tiimi ja todistettua tekniikkaa. Ostokohteen sijainti Gartnerin käyrällä. Gartnerin käyrä lienee kaikille tuttu. Osin tangeeraa sen Gatsby Groupin aatosten kanssa, eli teknologian life cycle, kuinka se lähtee sieltä ensihulluista kokeilijoista siihen, että tulee kova innostus ja päästään haipin huipulle ja sitten alkaa haippi laskemaan ja joudutaan aallon pohjalle ja sitten kuitenkin se alkaa nousemaan. Dotcomithan on hyvä todistus, tiedä onko nuoremmille väille tuttu termi dotcomi, puhun siitä sen takia, että vuoden 1999, 2000, 2001 teknokuplassa niin kaikkia internetyrityksiä nimitettiin dotcommeiksi, kukaan ei niitä edes nimitä sillä enää tänä päivänä. Mikä valtava rysähdys kävi silloin 2001 ja nämä kyseiset internetyritykset haukuttiin alimpaan helvettiin, että kuka idiootti sellaiseen sijoittaa rahaansa. Ja sitten jos katsotaan nyt vähän toistakymmentä vuotta myöhemmin, niin eBay, Amazon, Google, Facebook, Twitter, mitään muuta ne on kuin juuri sen ajan tyypillisiä dotcom-yrityksiä, eli ne on sieltä sitten lähtenyt uudestaan kovaa kyytiä nousuun, mutta näillä kyseisillä yhtiöillä on tietysti se hyvä, että niillä on siinä substanssia takana, että silloin vuosituhannen vaihteessa siellä oli hyvin vähän substanssia, eli siellä ei ollut liiketoimintaa, siellä oli vaan kova hype. Hyvä kauppa syntyy yleensä silloin, jos ostaja oikeasti tarvitsee sen kohteen, mutta vielä parempi silloin, kun se haluaa sen. Ne ei aina kohtaa se, että tarvitsee tai haluaa. Eli yrityskauppahan on, ei siinä yritysten myymisessä oikeastaan hirveän iso ero ole, paitsi tietysti prosessi on vähän erilainen kuin autokauppa, jossa se asia käy siinä tiskin takana vähän mutkattomammin, siinä harvemmin auton ostaminen, paitsi se toimitusvaihe, niin kestää 6-9 kuukautta, mutta se on yhteistä, että päätökset hyvin pitkälle myös ostajan puolella tehdään tunteella. Niinhän autokauppaakin tehdään, että laitetaan rajat sinne, että voisiko se olla joku tämmöinen, vaikka nyt se auton valinta, niin tietysti, että montako ihmistä pitää mahtua ja tiedät, että onko se farkku vai onko se. Mutta sen sisällä, sen laatikon sisällä, niin valinta on 100% tunteella ja 0% järjellä. Ja jälkeenpäin selitykset on 100% järjellä, 0% tunteella. Kukaan ei sano, kun mä halusin, vaan ne sanoo, kun tää säästää, kun täällä on hyvä jälleenmyyntiarvo, pälä. Mutta tunteen se kuitenkin valittiin. Pemari on kuitenkin Pemari eikä mikään Skoda. Tämä on ihan sama siellä, että vaikka puhutaan kymmenien miljoonien yrityskaupasta, niin jos ne ihastuu, rakastuu siihen tarinaan, näkee itsensä sen sankaritarinan tavallaan voittajana, kun tuo yrittäjä on vienyt sen tänne asti, niin me otetaan siltä hevonen alta ja laukataan kovaan kiitoon. Niin kyllä sitten ne selitykset sinne firman boardille ja niille, joiden takana rahahanat on, niin jos halua on, niin ne keksitään. Eli sulla on tavallaan henkinen puoltaja siellä ostajaorganisaatiossa. Jos ei taas näin ole, niin siellä on 10 tai yhtä sellaista, joka haluaa sun firmaan, niin sitä kohti on 10-15 sellaista, jolla on se punainen nappi siinä ja ne voi painaa.
ei kasva, ei väärällä, ei ole, toi teknologia, itsehän me saadaan paljon nopeammin, ei. Ne on niitä, jotka ei halua ja keksii kaikki maailman excuse. Täytyy olla joku, joka palavasti haluaa ja rakastuu siihen aatokseen ja sitten keksii sen matematiikan ja kaikki ROI-laskelmat. Jokainen, joka on koulussa joutunut jotakin labrajuttuja ja muita tekemään, niin tietää metodiikan, jossa tiedetään lopputulos ja sieltä haetaan tavallaan oikeat alkuarvot. Tämä on ihan sama juttu, että se tietää, se ostaa sitten lopputulemat toimeen, ostetaan ja sitten haetaan sopivat alkuarvot, että se näyttää hyvältä. SaaS-yhtiöt on oma genrensä teknologiayhtiöitä. Ne on tietyllä tavalla helpohkoja, vaarallinen sana. Arvottaa se, ne on aika samankaltaisia tavallaan liiketoimintamalliltaan. Se tuo siihen tiettyä helpoutta. Niitä arvotetaan selkeästi. Kasvuprosentti on erittäin tärkeä. Millä vauhdilla mennään eteen, millä vauhdilla vallotetaan markkinaa, miten päästään eteenpäin. Kasvuprosentin lisäksi kiinnostaa tietysti tavoitettavan markkinan koko. Oikeasti niin kuin tavoitettavan ei. Usein mennään sekaisin kokonaismarkkinassa ja tavoitettavassa markkinassa. Ne ei välttämättä aina ihan ole sama asia. Että pystytkö sinä ja millä konstein uskottavasti esittämään, millä sä sitä kokonaismarkkinasta näytät sen palasen, mikä me saadaan kiinni. Aina on kiva sanoa, että globaalit markkinat tällä mobiilialueella ovat näin isot ja sitten kun minä saan prosentin, mutta semmoisia tarinoita ei enää nykypäivän kauhean paljon kannata esittää, jos ei kerro miten se saadaan. Asiakaspysyvyys. Se on aika vääjäämätön luku sekin, joka systeemeistä on kaivettavissa esiin, että jos sulla on joku asiakashankinnan kosti ja kuinka hyvin ne siellä sitten pysyy, että kuinka paljon tarvitsee saada lisää, jotta saadaan tietty määrä kasvua toteutumaan. Toistuvan liiketoiminnan osuus on tärkeä, mutta tietysti toistuvan liiketoiminnan mittari on siinä mielessä mielenkiintoinen, että sehän ei voi olla ihan tapissaan se toistuva liiketoiminta, koska sehän tarkoittaisi sitä, että ei sinulle tule uusia asiakkaita, koska ei se uusi asiakas ole, se ei ole vielä toistuvaa liiketoimintaa. Sitten kun se ostaa lisää ja edelleen, okei, jos se on kuukausipohjainen velotus ja tehdään pitkä diili, niin silloin sen voi jo katsoa, että tämähän on toistuvaa. Myyntikateprosentti on hyvin tärkeä mittari. Se kertoo, miten yhtiö tahkoo rahaa. Liikevaihto on kiva, mutta liikevaihdolla ei osteta makkaraa leivän päälle, katteella ostetaan. Sen takia kate on vielä kivampi. Sitten on toi asiakashankinnan yksikköhinta. Elävää myyntimiestä ei kannata lähettää 10 euron diiliä tekemään. Sellaista täytyy tehdä automaattisesti asiakkaan itseään palvellen. Eli hyvä bisnesmalli on sellainen, jossa on mahdollisimman pieni asiakashankinnan kulu ja mahdollisimman suuri lifetime value, eli elinaikainen tuotto siitä kyseisestä asiakkaasta, niin se tuo hyvää bisnestä. Pörssiyhtiö ostajana. Aika usein keisseissä, joita mekin tehdään, niin siellä on vastapuolella julkinen listattu pörssiyhtiö. Ei aina, mutta ne ovat aika hanakoita kasvamaan epäorgaanisesti, varsinkin teknologiapörssiyhtiöt. Niissä joitakin huomioita on se, että siellä on, kun ollaan pörssiyhtiö, niin siellä on ammattimainen M&A-tiimi vastassa, jonka kanssa aletaan keskustelemaan. Niille se on joka päiväistä, ne ei mitään muuta tee, keskittyy transaktioihin, analysoi oston kohteita. Sinne ei kannata amatöörin lähteä opettelemaan elämänsä ensimmäistä yrityskauppaa. Jostakin kannattaa hakea apua, että saa edes vähän tasapainoisemaan siitä tilanteesta ja neuvottelusta ja paperisopasta. No niin kuin tuossa aluksi sanoin, niin ostaessaan liiketoimintaa, korostan sanaa liiketoiminta tässä, ei teknologiaa, niin kauppahintaa rajoittaa oma multipeli. Ei se tarkoita sitä, että jos itse treidaa pörssissä kertoimella, oli nyt sitten vaikka
vaikka liiketoiminnan arvo per liikevaihto, niin ei se tarkoita sitä, että se on absoluuttinen maksimi se kerroin, millä itse treidaa. Kyllä se voi siitä vähän poiketa ylöspäin, mutta mitä enemmän se poikkeaa, niin sen enemmän siellä on se hankaluus, että pörssiyhtiötä kuitenkin pörssi on viime kädessä se, joka arvioi sitä päivittäin. Teet paskan diilin, niin kurssi sukeltaa, varsinkin jos se on niin kuin substanssiltaan merkittävän kokoinen. Se on neljännes sun firman liikevaihdossa ostokohde ja maksoit sitä karmeen ylihinnan, niin jo vain rankastaa. Mahdollisesti kauppahinnan verran rankastaa seuraavana aamuna tai seuraavana päivänä tai heti julkistuksen jälkeen pörssissä. Analyytikot rankasee, katsoo heti, että mitä järkeä tuossa oli, että ostaa samaa liiketoimintaa kuin mitä itse tekee, mutta 3 kertaa kalliimmaa. Pitääkö ne itseään noin huonona? Ja sitähän ne ei halua tehdä, eli se on se syy, minkä takia se rajoittaa se niiden oma kerroin rajoittaa sitä, mitä ne voi liiketoimintaa skaalatessaan. Silloin, kun tehdään strategisia liikkeitä tai hankitaan täydentäviä teknologioita, niin silloin, eli tavallaan ei päästä vertaamaan, niin silloin se asia ja ongelma ei ole niin suuri. Ja sanotaan myös silloin se ei ole niin suuri, kun on merkittävän eli järkyttävän iso ero ostajan ja ostokohteen välillä. Että jos on 1000 kertaa ostokohdetta tai 10 000 kertaa ostokohdetta suurempi se ostettava, niin se ei hetkauta yhtään mitään, koska se ei siellä toimitusjohtajan Excelissä, niin sillä ei niitä nollia ole niin pitkälle, että se kyseinen yrityskauppa näkyisi siellä Excelissä. Muuten ne Excel-lakanat olisi näin leveitä, kun se katsoo, että 1,7 miljardia niin, tai 15,3 miljardia, niin siellä ei jotkut 20 miljoonan yrityskaupat, niin ne ei hetkauta ensimmäistäkään numeroa mihinkään suuntaan. Silloin kun nostaa teknologiaa, niin rajoittavana tekijänä on tietysti kilpaileva tarjonta. Et on mukava, jos olet niin ainutlaatuinen, että sitä kilpailevaa tarjontaa ei ole, mutta elävässä elämässä aika usein on muitakin vaihtoehtoja. Eikä aina tarkoita, että se asia tarvitsee ratkaista juuri sillä tavalla, mihin sinulla on lääke, vaan se ehkä voidaan se sama asia ratkaista jollakin muullakin tavalla. Eli se on se, minkä takia nämä eivät ikinä maksa isot jättiläiset, niin ne ei tavallaan anna sitä koko hyötyä tai edes puolta siitä tai edes kohtuullista osuutta sille oston kohteelle, vaikka ne maksaisi hemmetin hyvänkin hinnan. Kyllä ne aina laskee niin, että suurin osa hyödystä jää omalle puolelle, koska niillä on muitakin vaihtoehtoja. Niiden ei tarvitse. Eli pörssiyhtiöistä tämmöiset blue chip-yhtiöt, kohta niistä vähän esimerkkejäkin niiden kaupoista, niin niillä on mistä valita, koska ne saa tuhansia ostotarjouksia vuodessa. Tuhansia tarkoittaa vähintäänkin satoja per kuukausi. Niin siinä on aika paljon valinnanvaraa. Okei, ei ne nyt siitä tietystä asiasta, mitä sinä olet tekemässä, niin sen ympärillä ehkä tuollaista lukumäärää, mutta kuitenkin se vaan kuvastaa sitä, koska aina on myös muut yrityskaupat kilpailemassa sitä, että tehdäänkö sinun kanssa tolla hintaa. Niin siellä ehkä joku katsoo sitten ROI-mittareita, että no eihän meidän kannata ostaa tällä hintaa, että ratkotaan toi vaikka tekemällä itse, koska tämä firma on näin kallis tämä oston kohde. Tuossa kohtaa sen sijaan meidän ROIn kannalta paljon järkevämpi kohde, toteutetaan toi, mutta jätetään toi tekemättä. Eli sitäkin kautta tavallaan joku firma, joka ei tee lähellekään samaa asiaa, niin kilpailee kaupan kohteena. Tuhansia kun tulee tarjouksia, niistä nyt parhaimmillaan 10 toteutetaan, että 1,000 niin, tai 1 muutamaan 100, kuitenkin varmaan alle 100% tarjokkaasta niin päätyy kaupan kohteeksi, niin kuvastaa sitä vilskettä. M&A-toiminta lähes kaikissa pörssiyhtiöissä on strategista rakentamista. Se ei tyypillisesti ole yksittäisten opportunitien hyödyntämistä, että lähdetään katsoa, olisiko tämä hyvä chanssi, vaan kyllä siellä on itse päätetty, minne halutaan mennä. Sinne mennään jyräämällä. Olet onnellisessa asemassa oma yritys kanssa, jos satut tavallaan sen kyseisen jyrän reitille. On äärimmäisen harvinaista, mutta kyllä sitäkin tapahtuu, että satut olemaan sopivasti kuppilassa Mark Zuckerbergin kanssa ja saat sille myytyä jonkun ajatuksen, jota sille ei ollut päässä eilen ja huomenna se tulee, että ostaa firma pois. Niin on näitäkin kuulemma tapahtunut, mutta on hirveän harvinaista, että poiketaan siitä
linjasta, mikä on päätetty, me tehdään, mitkä komponentit puuttuu, mitä me voitaisiin ostaa ja niillä täydennetään. Arvon kehittäminen ennen yrityskauppaa. Silloin on aika ja aikaa tehdä paljon. Sitten kun on jo transaktio päällä, niin on enää hyvin vaikea kehittää arvoa. Sen sijaan siinä tilanteessa sitä pystyy kyllä tuhoamaan sangen nopeasti, mutta siitä kertoo kollegani Vesa hetken päästä, en mene siihen. Fokus on tietysti kaikki kaikessa. Iso yritys haluaa tietää ostaessaan pienemmän, että mitä se itse asiassa ostaa. On hyvin vaikea ostaa sellaista, josta ei päälle päin tarkalleen näy, mitä tehdään. Kuvitelma esimerkiksi, että no sen isonhan on helppo sitten myydä tästä rönsyt eteenpäin. Ei ne sitä halua tehdä. Kyllä ne sen pystyy tekemään, mutta ei ne halua tehdä. Siinä on hirveä homma, vaikka noitakin pieniä 2, 3, 4, 5 miehen tavallaan liiketoimintahaarakkeita, niin ne lähtee sitten niitä divestoimaan ja kantaa niistä kaikki liabilityt niin kuin itselleen ensin ja sitten myydessään vielä ottaa niin kuin kaikki vastuut. Niin ei ne tee niin. Miksi tehdä? Kun on helpompikin diili. Täsmämyynti tarkoittaa sitä, että kehitetään yrityksen strategiaa sillä lailla, että katsotaan vähän nyt jo hyvissä ajoin, pari vuotta vähintään ennen, että mistä ne potentiaaliset ostajat voisi tulla. Hyvä yrityshän on semmoinen, että se ei kehitä itseään tavallaan myytäväksi, vaan se menee härkäpäistä omaan rataansa, jos tulee kolkuttajia, niin hyvä on, mutta kyllä sitä voi pikkasen sillä lailla katsoa myös ympärilleensä, että jos tämmöisiä aatoksia ylipäätään on, että yritys joku päivä saada kaupaksi, että ketkä niitä potentiaalisia voisi olla ja olisiko tässä jotakin sellaista asiaa, vaikka mennään sinne omaan suuntaan, mutta mikä saisi niiden potentiaalisten ostajien silmissä meidät houkuttelevammaksi. Sitoutunut osaava tiimi on todella tärkeä ja sitä arvostetaan yrityskaupoissa. Se on kuitenkin kaupassa tavallaan closingissa saadaan, mitä siihen asti on tehty, mutta useimmiten on tärkeämpää, että mitä siitä eteenpäin tullaan tekemään. Jos ei ole sitoutunutta osaavaa tiimiä, niin eipä tule kauhean paljon tapahtumaan. Ydinliiketoiminnan IPR on tietysti aivan keskeisellä siellä teknologiayrityksissä, mutta mä en tässä lähde tuohon IPRään sen syvemmälle sanon vaan, että IPRn ympärillä olevat sotkut ne on tuhoisia. Ne on kaikista tuhoisinta, mitä voi tapahtua sitten. Toki tietysti kaikki huijaukset, petokset ynnä muut, mutta kaiken maailman IPR-sotkut, niin ne on yrityskaupoissa aiheuttaa ikäviä lausekkeita, sanotaan näin, niihin sopimuksiin, valtavia escrow-pidätyksiä pitkiksi ajoiksi ynnä muuta. Kaikki sopimukset, mitä tehdään operatiivisessa yrityksessä, vaikka ei sitten vielä myytäskään vuoteen, 2, 3, niin pitää tehdä 2 hatun alta. Yksi henkilö voi tehdä vaihtaa välillä lippistä, tai sitten firmassa on ne todella ne 2 hattua. On niin sanottu operatiivinen hattu. Onko tämä meidän liiketoiminnan kannalta järkevää? Saadaanko me tästä katetta? Onko tämä sellainen diili, että tämän kanssa kannattaa lähteä eteenpäin, että mekin voitetaan, onko tämä win-win diili? Mutta sitten aina se pienissäkin sopimuksissa emmet ei hattu päähän. Miltä tämä sopimus näyttää sitten, kun tämä siirretään sille hemmetin isolle pörssiyhtiölle, jolle tämä tullaan myymään? Onko täällä sellaisia vastuita, jotka meille on helppo kantaa pienen yritys, koska ei ne meitä tule haastamaan, kun ei ole mitä saa, kun taskut on melkein tyhjät. Mutta sitten kun siellä on miljardikonserni takana, niin silläpä on massia ja silloin erilaiset asiat niin saa ihan toisen näkyvyyden. Eli aina toi emmet ei hattu päähän ja miettii sopimusten, niin kuin, että miten tästä sopimusta päästään irti, mitkä on maksimi liabiliteetit siinä, ynnä muuta. Juristit osaa aika hyvin nämä katsoa tänä päivänä myös tällä silmiä jeesaa teitä. Meillä on keissejä, missä on johonkin, muistatko Vesa tässä ihan viime aikoinakin, tai ei kaatunut, vaan viime metrillä yrityskauppa muuttui osakekaupasta liiketoimintakaupaksi yhden sopimuksen, eli kyseinen softayritys kuului johonkin sellaiseen järjestöön, patenttipuuliin, johon ostaja sanoi, että he eivät halua olla sen patenttipuutin kanssa tekemisissä. No luojan kiitos, saatiin tilanne pelastettua sillä, että tämä liabiliteetti ei siirtynyt, mutta
melkoista, sanotaanko puristusta aiheutti kesken kaupan. Tarina, brändi, hype, ne on kovin tärkeitä, että sun pitää olla ostajien tutkassa. Joo. Pekka, minulla olisi pari kommenttia vielä tähän pörssiyhtiön ostajan. Eli voisi ehkä sanoa vielä siitä, että olen täsmälleen samaa mieltä sun kanssa siitä, mitä sanoit noista kaikista, mutta sitten jos teillä on pörssiyhtiö siellä ostolaidalla mukana, niin on ehkä hyvä pitää jossain kohtaa takaraivossa mielessä se, että kun sieltä lähtee se ammattimainen koneisto liikkeelle, niillä on myös monesti aika tiukkaan aikataulutettu prosessi, eli siinä lähtee tosi iso pyörä pyörimään siinä vaiheessa, kun ne teistä kiinnostuu, ja siihen liittyy niin kuin se, minkä takia se menee, niin johtuu osittain ihan pörssisääntelystä, voi johtua siitä kaupan rakenteesta, eli jos pörssiyhtiö käyttää osana kauppahinnan maksamista esimerkiksi omia osakkeitaan, niin siihen voi liittyä ihan omat, tai siis liittyykin monesti ihan oma prosessi, joka tulee sitten pörssisäännöstä ja arvopaperimarkkinalaista ja muusta, se vaikuttaa koko siihen transaktion aikatauluun. Myöskin tuo täsmämyyntiasia on semmoinen, että niin se vähentää sitä teidän omaa tuskaa, jos se yritys on jo siivottu valmiiksi ennen sitä kauppaa. Jos ei ole, niin monesti ostaja voi edellyttää, että kaupan toteutumisen edellytyksenä on se, että tietyt rönsyt saadaan sieltä siivottua pois. Ja se on taas sitten yhtenä lisänä aiheuttamassa sitä lisähässäkkää ja hommaa siinä myynnin vaiheessa. Ja myöskin noista sopimuksista, niin jos siellä ostaja havaitsee, että siellä on joku semmoinen sopimus, mikä on jossain vaiheessa näyttänyt operatiivisesti tosi hyvältä peliliikkeeltä, mutta sitten emmettei vaiheessa osoittautuukin semmoiseksi, että se on jopa lainvastainen, niin se sopimus voi olla tosi hankala muuttaa enää siinä vaiheessa. Ostaja varmasti edellyttää, että se muutetaan tai irtisanotaan, mutta käytännössä sen sopimuksen muuttaminen voi olla siinä vaiheessa tosi hankalaa, eli siihenkin on tosi tärkeää varautua etukäteen, ja tavallaan nämäkin asiat liittyy myös siihen, mitä viimeksi puhuttiin siitä, että se tavallaan perusta on hyvä pitää kunnossa sieltä niin kuin päivästä 1 lähtien ja maltilla rakentaa se. Periaatteessa se yritystä pitäisi hallinnoida aina sillä tavalla, että se valmistautuu myyntiin tai exittiin tai rahoituskierrokseen tai mihin tahansa, ettei sitä tarvitse siinä viime hetkessä ruveta siivoamaan, koska siinä vaiheessa se on joko hirveä kiire tai sitten se on jo osittain liian myöhäistä. Joo, kiitos. Jättiläiset ostoksilla, nämähän on sellaisia mukavia veijareita, kun lähtevät ostolaitaan ihan vaan sen takia, että niillä on ihan älyttömät määrät rahaa. Mutta älytön määrä rahaa ei tarkoita sitä, että maksetaan älyttömiä kauppasummia. Google. 33 kauppaa tehnyt tänä vuonna. Heinäkuussa osti yhden suomalaisen firman nimeltään Draw Element, jota Vesan kanssa oltiin sitten neuvomassa tätä myyjää tässä kaupassa. Yllättävää Googlessa on, jos katsotaan, niin minut ainakin vähän melkein oli lentää Bersiilleni. Kun katsotaan Googlen kauppahistoriaa, tässä on kauppa, ei lähetä, kun jos me lähdetään katsomaan, niin menee koko päivä. Katsotaan nyt 2014 kauppoja. Saa listaa mennä niin kuin aika pitkälle, että tulee toi heinäkuinen kauppa vastaan. Tuolla. Onko siellä nyt 11 kauppaa sen jälkeen? Toikin oli heinäkuun loppupuolelta. Että kyllä siellä niin tahti on melkoinen ja siellä on aika monta prosessia ja projektia menossa. Toinen, mitä tämä kertoo, niin näistä on aika vaikea saada näistä esimerkiksi Googlen kaupoista. Niin jotkut, totta kai isoimmat ne joutuu julkistamaan, se on ihan selvä, kun ne ostaa joku Nestin, jonkun 10 miljardin ostokset tekee, niin eihän sitä voi jättää piiloon, mutta näistä pienemmistä ne ei välttämättä joikhaile. Microsofti on tehnyt 6 kauppaa tänä vuonna. Ja varmaan kaikki huomasivat, että Mojang-niminen ruotsalainen firma, kaikille erittäin tuttu nimi. Ei mulla ainakaan ollut. Mulla oli tuttu, mä oon kuullut pelistä nimeltä Minecraft, mutta en mä ole sen tekijäyhtiöstä Mojangista koskaan kuullut yhtään mitään. Senhän ne meni ja 2,5 miljardilla ostivat, että jos osaa suomalaiset myydä peliyhtiötä kalliilla, niin osaa näköjään ruotsalaisetkin.
Facebook myös aktiivinen tekemään yrityskauppoja. Tänä vuonna 8 kauppaa, et ei tokikaan samanlainen vauhti päällä kuin Googlella. Huhtikuussa tänä vuonna yhden suomalaisenkin ostanut, eli Protogeo Oy, joka niillä on tämmöinen joku liikunnallinen askelmittaukseen ihmisen aktiviteetteihin liittyvä mobiilisovellus. En tunne sitä kauhean tarkkaan. Muutamia esimerkkejä. Niin kuin sanoin, kun näitä pienten yritysten kauppoja ei julkisteta kaikki ne parametreineen, mutta kyllä näistä jotakin sitten, että esimerkiksi millä kertoimilla meni tai muuta, niin jotakin tietoa niistä tihkuu, kun yhdistää tässäkin tapauksessa oikealla on tuolta ihan Fonetta-palvelusta, julkisesta palvelusta kaivettua tietoa Futuremark-nimisen yrityksen liikevaihdosta ja muista avainluvuista. Ja ostajana oli yhdysvaltalainen UL. Tulee vähän pätkiä, en muista mistä tuo UL tuli, kuka muistaa heti ulkoa. Se on tämmöinen 100 vuotta vanha firma. Anyway, kauppahintaa ei julkistettu, sanotaan, että kyseessä on 8-numeroinen summa, eli 10–100 miljoonaa euroa. No oletaan, että se ei ole 100 miljoonaa, näin minä ainakin oletan, mutta jos se nyt on vaikka tuosta 10 miljoonasta lähtien, niin se on ollut ihan kohtalaisen mukava, 3,5 miljoonaa vaihtavasta yhtiöstä ja kaikki mitä se on ollut sen 10 miljoonan päälle, niin se on ollut niin kuin oikein mukava. Miksi tällainen kauppa? Selkeästi saatiin täydentävä palvelu, eli tämä kun katsoo näitä lehdistötiedotteita tästä kaupasta, niin saatiin siihen palveluportfolio, jota tällä UL:llä on, niin saatiin tämä benchmarkkaaminen lisäpalveluna samalla tavalla myytäväksi kuin niiden muutkin palvelut, mutta tämä niiltä puuttuu ja silloin se kannatti ostaa. No, tässä on tuosta äsken mainitusta yhtiöstä se, mitä lehdet siitä kertoo. Oikealla näkyy jälleen kerran numeroita, eli 2013 julkistettu liikevaihto 696 000, jos ei se sinne näy. Ja sitten Arctic Startup-blogin mukaan kauppahinta on 8-numeroinen, eli yli 10 miljoonaa euroa. Et siinäkin on ollut kertoimet kohdallaan. Tietysti kun oltiin kaupan neuvonantajana Vesan kanssa, niin mehän nyt tiedetään, että on eurolleen tuo kauppahinta, mutta mepä ei kerrota. Koska muuten ollaan käräjillä. Muuten ollaan käräjillä, eli me luetaan lehteä ja katsotaan, että siellä sanotaan näin, ja se me voidaan täällä kertoa. Kysymys, Pekka. Juu. Korjaisitteko, jos se olisikin ollut 7 tai 9 numeroinen? Korjaustaisiko? No, Korjaisitteko tämän tiedon? kyllä sen joku muu korjaisi. Meidän ei tarvitsisi sitä tehdä. Et kyllä, niin kuin sanoin, meidän on hyvin hankala mitään, mitä me tiedetään suoraan näistä kaupoista, niin kommunikoida mihinkään. Haluamme tehdä tätä omaa liiketoimintaamme myös jatkossa. Miksi? Miksi näin? Kun esityksen otsikko oli, että miksi ne oikein ostaa. Puuttuva komponentti, eli grafiikan 3D-testaus Android-maailmassa. Pelin kehittäjillä on helppo esitellä peli iOSiin, koska se on vain yksi ja sama platformi, tehdään kertaalleen ja testataan ja annetaan palaa, mutta kaikki tietävät tuon, että Android-maailma on heterogeeninen, on erilaisia grafiikkalibrareita, erilaisia grafiikka-CPUta muuta, kun ei ole vain yhtä valmistajaa. Se tuo haasteen appsikehittäjille vallankin, kun puhutaan grafiikasta, niin pelikehittäjille. Jos haluat olla käyttöjärjestelmäkisassa kunkku, niin se on ongelma, joka pitää ratkaista, ja tämä on yksi tapa ratkaista. Sitten on tämmöinen taas vähän toisenlaista maailmaa edustava ihan kotimainen transaktio, jossa pieni pörssiyhtiö Sealy Solutions osti Codebakers nimisen yhtiön. Takasen Sepon varmaan kaikki, jotka ohjelmistoyrittäjien tilaisuuksissa on käyneet, niin hyvin tuntevat ja tunnistavat. Tässä taas puhutaan toisenlaisista kertoimista, eli pörssiyhtiö skaalaa
Tämä kuuluu selvästi sinne kalvoon, sinne liikevaihto, skaalaa omaa liikevaihtoaan maksamalla sitten enimmillään 2,6 miljoonaa, kun tuosta nyt tulee yrityksestä, joka vaihtaa reilun 3 miljoonaa euroa. Et hyvin tyypillinen silloin, kun ollaan myymässä ei teknologiaa, vaan lihasvoimaa, eli softapalveluyritystä. Eli liiketoiminnan laajentaminen ja synergiaedut ovat varmaankin olleet tämän kaupan perusteena. Nämä on tietysti kaikki mitä mä tässä esitän, niin mun omia arvioita. Sitten kun kysyisi kuulan se puolta siilistä, niin saisi tietysti sen absoluuttisen totuuden. Joo, kello on sen verran, että on aika päättää minun esitykseni ja kysyä teiltä, että onko kysymyksiä.